Riko rengas. Poista tulpat. Paina nappia kevyesti, niin rengas nousee. Ja pysäytä siihen kohti, miten ylös haluat renkaan nostaa. Ja toiselle puolelle sama homma. Sitten rengas kiinni. Ja tulpat paikalleen. Sitten kun lasketaan rengas, poistetaan taas tulpat, rikotaan rengas, painetaan nappia ja painetaan samalla alaspäin. Sitten rengas kiinni, tulpat paikalleen. Valmis.